No niin, taas on sytkää vähän mututuntumalla siirrelty vähän myöhäisemmälle. Itse asiassa mä kokeilin aikaisempaa, ei sanonut mitään. Nyt olen vähän vielä pykälää myöhäisemmälle. Katsotaan mitä tapahtuu. No niin! Tyhmä käynti on vähän korkealla, mutta varmaan ryyppy vielä pää. Tai sit onko säädöt vituillaan, mutta se käy. Ihan itekseen, ei tarvi pumpata kaasua.